No niin, nyt taitaa kuulua. Hyvää aamupäivää minunkin puolestani. Tämä kohta ollaan jo lounaassa, mutta kuitenkin vielä tällä puolella. Vielä ihan sen verran pakko palata tähän edelliseen esitykseen, kun olen tässä suositusryhmässä ja tekemisessä ollut kädet savessa itsekin, niin mä haluan erityisesti kiittää Hannaa ja koko työryhmää tämän aikaansaamiseksi, että tämä on hieno juttu. Ja vielä ihan pieni kommentti myös siihen RAI-asiaan, mikä tässä nousi, että kyllä mä näen, että nämä osa-alueet, mitä tässä suosituksessa arvioidaan siellä sairaalassa, niin nehän on ihan samoja, mitä sitten tulee RAIssa, että kyllä tämä mun mielestä niin kuin pitäisi olla jatkumo sitten myöskin siihen, että sitten kun mennään sinne kotiin, niin se tieto siirtyisi, että hei, tilanne on muuttunut täällä sairaalassa ollessa sen verran, että sitten pitäisi vaikka tehdä se uusi RAI-arvio siinä kohtaa, tai ainakin näiltä osa-alueilta osittaisarvioinnit on mahdollisia, niin katsoa se siinä se tilanne ja sitten tehdä, sitten voi käyttää niitä RAIta siinä niiden tavoitteiden, kuntoutumisen tavoitteiden laatimisessa, että tällaisen nyt vielä halusin nostaa tähän, että kyllä se siellä ihan niin kuin jatkumana toivoisin ainakin näkeväni tämän asian. Mun oma esitykseni otsikko on tosiaan tämä, mikä näkyy tässä. Mä en tiedä, pysynkö mä ihan siinä, ja mä en aio ratsittaa teitä kovin pitkällä esityksellä. Mä nyt otin tämmöisen näkökulman keep it simple, koska aamupäivä on ollut pitkä, että olette saaneet PowerPoint-sulkeisia katsoa tässä aika pitkälle, ja mä palaan kyllä aika pitkälle tähän kuntoutusteemaan tässä, mitä on tänä aamuna nostettu monellakin tavalla. Eli otan ihan muutamia kuvioita RAIsta ja miten sitä voi hyödyntää ja mitä me voidaan katsoa sieltä. Ja todella olen pitänyt tämän yksinkertaisena, koska täällä on ollut vaikeimman näköisiä kuvioita tänään, mutta myöskin RAI ei ole aina niin vaikea, koska välillä tuntuu sitä, että kun ei sieltä mitään ymmärrä, mitä pitäisi katsoa ja kaikki on vaikeaa. Niin pidetään yksinkertaisena. Mulla on kaksi näkökulmaa tosiaan. Katsotaan vähän hyvin simppelisti tätä kriteeriä, miten toimintakyky voisi näkyä siellä palveluiden saamisen kriteerinä ja miten se sitten toteutuu. Ja sitten oma tosiaan henkilökohtainenkin kiinnostukseni kohti tämä kuntoutuksen tukeminen ja miten voidaan nähdä RAIsta sieltä ihan hyvin yksinkertaisesti. No, hyvin moni varmaan täällä tietää ja tuntee oman kuntanne ja alueenne kriteereitä näihin palveluiden saatiin. Tässä on nyt yksi esimerkki vaan, mikä on otettu. Tuolta lainasin tuolta Kymenlaakson puolelta. Ja teillä on varmaan tunnette näitä omia kriteereitä, mitä on asetettu sinne hyvin kirjattu. Ja sinänsä hyvä joo, että kriteerit päätöksenteossa tietysti on tavallaan hyviä, mutta myöskin sit voi olla vähän semmoisia rajaavia. Eli se hyvä on tosiaan siinä, että se yhdenmukaistaa sitä päätöksentekoa ja erityisesti jos ne kriteerit perustuu tällaiseen yhdenmukaiseen asiakkaan arviointiin esimerkiksi RAIlla, niin silloin se ei ole kenenkään mielipide, että no annetaanko tuolle vai annetaanko tuolle. Tämä varmaan on aika selkeäkin asia, mutta aina ihan hyvä muistuttaa. Mutta sitten taas just toinen puoli on siinä se, että onko se kriteeri sitten sellainen, että no katsotaan vaan sitten sitä CPS tai tätä ADL, että ei nähdä sitä asiakkaan tilanteen ja ongelmien kokonaisuutta ja sitä yksilöllisyyttä. Et siellä on kuitenkin aika paljon, että nyt me katsotaan vaan aika kapeasti näitä toimintakykytietoja, mutta toki niin kuin tiedetään täällä hyvin, että se asiakkaan elämän kokonaisuus ja siinä kohtaa, kun apua tarvitaan, niin siellä voi olla paljon, paljon muitakin syitä. Että ei jää katsottaisiin, että kriteeri on hyvä sinänsä, mutta sitten muistetaan myöskin laajemmin nähdä se. No sitten tietysti tämä, että kuka nämä kriteerit määrää ja miten ne määritetään, että eri alueilla tiedetäänkin ja onkin hyvin erilaisia, että miten sinne palveluun pääsee ja aiheutetaanko siinä sitten niin kuin eriarvoisuutta ja millä perusteella ne kriteerit on tehty, niin siinä ehkä tämmöistä kansallista keskustelua varmaan tarvittaa ja tietysti silloin, jos meillä olisi kansallinen järjestelmä, jolla me määritellään niitä kriteereitä, niin se tietysti helpottaisi asiaa, että ne kriteeritkin voisi olla sitten laajemmin ajateltua, eikä perustua siihen, että no onko meillä nyt sitten resursseja edes toteuttaa tätä palvelua tai näin, että se yhdenmukaisuus, ettei eriarvoisteta sitten sitä, että asunko Kainuussa vai Raumalla tai Helsingissä, että se, että pääsenkö palveluun tai en, että ne oltaisiin yhdenmukaisia siinä. No kuitenkin tavoitehan meillä on siinä, että
tosiaan se asiakas on siellä keskiössä ja se saa riittäviä palveluita ja pystyy semmoisessa ympäristössä elämään ja semmoisessa toimintakyvyssä, tai myöskin joka tukisi sen toimintakykyä ja turvallisissa ympäristössä, niin se on siellä kuitenkin se kaiken keskiö, niin kuin tänään on jo moneen kertaan kivasti nostettu, että on hyvä, että tämä on iskostunut. Mä kaivoin tuosta RISE-aineistosta nyt ihan tällaista, käytän hyvin simppelisti tässä kognitiota ja ADL:ää esimerkkejä, ja tässä on tosiaan tuolta tehostetun palveluasumisen aineistosta niin otettu. Halusin katsoa vähän, että onko esimerkiksi eri alueilla eroa, ja sitten katsoin tässä näkökulmana se, että minkälaisia on uudet asiakkaat ja minkälaisia sitten, no tässä on niin kuin koko asiakaskunta, mutta että se keskiarvo sitten on tällainen, eli tässä nähdään, että näillä uusilla asiakkailla, niin tosiaan niin se CPS on vielä tuolla vähän parempi se kognitio, ja sitten kun siellä ollaan pidempään, niin se heikkenee, mutta tässäkin mä näkisin, että nyt kun taas haluan nostaa tämän kuntoutusnäkökulman, että tässä on vielä mahdollisuuksia, koska kyllä me tiedetään, meillä on tällä hetkellä tutkimustietoa, että myöskin kognitioon voidaan vaikuttaa sillä hyvällä että muistikuntoutuksella ja tällaisella. Eli tavallaan siellä tulovaiheessa on vielä mahdollisuuksia, että ei tarvitsisi mennä siihen tilanteeseen. Toki muistisairaudet jotkut pahenee, mutta tai hyvin yksilöllisesti, miten sitten eteneekin, mutta että voidaan esimerkiksi hidastaa. Mutta että nähdään tässä, että siinä tulovaiheessa ollaan tällaisia. Ja sitten hienoisia näiden alueiden, mä oon nyt tässä vähän anonymisoinut näitä, että mitkä alueet mä oon tänne valinnut, enkä sitä nyt tässä erossa ei ole niin kuin relevanttia, mutta tässä ei näyttäisi olevan hirveästi eroja näiden eri alueiden välillä. No sitten jos katsotaan ADL, niin siellä on vähän samanlainen, eli silloin kun palveluun tullaan, niin silloin ollaan vielä vähän on parempi tuo toimintakyky ja sitten se pikkuhiljaa siellä palvelussa ollessa rupeaa olemaan siellä niin kuin enemmän niitä ongelmia, mutta tässäkin haluaisin taas nähdä, että tässä se, että miksi tarviiko sen toimintakyvyn heikentyä siinä palvelun aikana. Et tietysti tässä ADL:ssä puhutaan hyvin perustoiminnoista, että kuitenkin voisi olla vielä tehtävissä ihan sitä, että saataisiin ylläpidettyä, koska se on kuitenkin se, että mitä paremmassa kunnossa siellä palvelussakin ja hoitopaikassa ollaan, niin kuitenkin se vähentää sitä meidän hoitokuormitusta, niin kannattaisi niin kuin ajatella sitä, että siinä kohtaa jo ruvetaan puuttumaan. Palataan kohta vähän siihen, että mitä se sitten voi olla toteutunut. No kotihoidosta en ottanut tätä uusien asiakkaiden näkökulmaa säästääkseni slaidien määrää, mutta samanlainen trendi siellä on. Kotihoidossa näkyy tämä, että enemmän oikeastaan se kognitio määrittää sitä kotihoidon asiakkuutta kuin sitten se toimintakyky, että tämä fyysinen puoli on siellä vielä vähän paremmassa jamassa, mutta tässä myöskin se, että pidettäisiin se sitten siellä hyvällä puolella mahdollisilla toimilla ja ennaltaehkäistä sen heikkenemistä, ettei sitten tulisi sitä siirtymää sinne pitkäaikaiseen palveluun. Mutta noihin kriteereihin näkyisi, että kyllä ne aika hyvin täällä toteutuu ja alueittain on aika pieniä eroja ainakin näissä valituissa alueissa, jotka on vähän valittu niin kuin samantyyppisiksi, niin ei siellä hirveitä eroja kuitenkaan ole. No mä haluan tähän ottaa vielä toisen näkökulman ihan hetken kerkiän, eli tosiaan tämän kuntoutuksen näkökulman, että tätä kotikuntoutusta ja kuntoutusta ylipäätänsä nostetaan nyt täälläkin tänään monessa ja on kotikuntoutusta kehitetty. RAI-vertailutiedosta löytyy tämmöinen indikaattori, kun ei saanut kuntoutusammattihenkilön palvelua. Varmaan tuttu aika monelle ja se perustuu tuonne noihin kysymyksiin. Kysymyksiin tosiaan tuolla RAI-arvioinnissa. Ja nyt mä oon katsonut tosiaan tästä tätä kotihoitoa erityisesti, koska mua kiinnosti itseäni kanssa katsoa, että no miten nämä, kun on tätä kuntoutusta nyt kehitetty, niin miten se toteutuu ja miten se, näkyykö se tässä kohtaa mitenkään. No, ja oon ottanut tässä nyt tämmöisen jaon, eli tässä on katsottu niin kuin kognition, semmoiset henkilöt, joilla ei ole kognitiovajetta, ja sitten eri toimintakyvyn luokissa, ja tässä on taas kolme eri aluetta vähän valittu vertailu, että miten siellä niin kuin ne käytännöt toimii.
Ja tässä näkyy, että sitten sitä kuntoutusammattilaisen palvelua on hieman enemmän rupeen tulemaan, kun se toimintakyky heikkenee riippumatta siitä, mikä se kognitio on ollut. Ja tämä on yli 75-vuotiaita asiakkaita. Ja tässä ehkä haluaisin nostaa sen, että no, eikö se kuitenkin pitäisi olla myöskin siellä jo se kuntoutusammattilaisen apu siellä varhaisessa vaiheessa, että siinä ennaltaehkäisyssä. No mä kohta esitän rajoitteet, mitä tämä tietysti tämä kuvio ei välttämättä näytä. Mutta sama asia katsottuna sitten henkilöillä, jolla on asiakkailla, jolla on jo kognitiovajetta, niin siellä, että onko siellä eroa, halusin katsoa sen, mutta aika samalta tuo näkyy, siinä vähän alueittaisia eroja sitten tuosta kuntoutuspalvelusta, palvelun saamisessa on. Mutta se painottuu tuonne, että sitten vasta kun niitä toimintakykyvaikeuksia alkaa olla enemmän, niin sitten vasta lähdetään siihen, että saa sitä kuntoutusammattilaisen apua. Ja musta se pitäisi tulla enemmän tälle puolelle, että sitten vielä myöskin siellä ennaltaehkäisyssä käytetään sitä kuntoutusammattilaisen palvelua. Mutta tosiaan tuossa noissa kuvioissa tietysti täytyy huomioida se, että se arviointi tämän kysymyksen osalta on siis edellinen 7 vuorokautta, eli sehän on voinut saada silloin aikaisemmin jo, että se ei ole sattunut tähän kohtaan, missä on arvioitu. Ja sitten toisaalta se kuntouttava toiminta voi toteutua toki, että nyt en halua niin kuin lytätä tällä, että se voi toki tapahtua siellä kuntouttavana hoitotyönä, joka ei sitten tähän kohtaan tätä arviointia kirjaudu. Ja tietysti täällä taustalla voi olla se, että ei ole riittävästi sitä kuntoutushenkilöstöä tukemassa hoitajien työtä, mutta toivoisin, että sitä jatkossa olisi ja sitä myös käytettäisiin, koska kuitenkin itsekin korviin kuuluu, että no ei ole tietysti aikaa sanoa, mutta myöskin, että ei ole sitä osaamista sit välttämättä niin kuin toteuttaa sitä ennaltaehkäisevää kuntoutusta ja sitä toimintakyvyn ylläpitämistä. Ja tosiaan no näin mä melkein tässä jo sanoinkin, eli toivoisin, että tätä ennaltaehkäisyä enemmän, että siinä vaiheessa, kun ne alkavatkin vaikeudet alkaa näkyä, niin kohdistettaisiin sitä kuntouttavaa toimintaa ja ihan siellä päivittäisissä toimissa tietysti. Ja sitten vähän heitän tähän tällaisen, että kun tätä kotikuntoutusta on nyt kovasti kehitetty, niin riittääkö se, että saa jonkun kuntouttavalla arviointijaksolla tai jonkun tämmöisen sen kotikuntoutus, tämmöisen intensiivijakson ja sitten vähän jäädään omilleen, että no mitä sitten, koska tiedetään hyvin, että iäkkäälläkin se on, tämä on vähän sama oikeastaan meillä kaikilla, että se lihakset tulee ja menee ja äsken on ikuista, että sitä pitäisi jatkaa koko ajan ja erityisesti iäkkäällä se, että sitä ylläpidetään sitä toimintakykyä. Et mä en ihan välttämättä tämä, mikä nyt on kehitys tässä, se on hyvä asia, että niitä kuntouttavia jaksoja on, mutta se, että mikä on sitten sillä välillä, ettei aina vaan sit romahduteta sinne niin pitkälle, että sitten on taas joku ylösnostojakso, niin ei ole ehkä kestävää kehitystä. Ja kyllä mä haluaisin nähdä, että ne kuntoutusammattilaiset olisivat mukana näissä RAI-arvioineissa ja se RAI-tieto tulisi myös käyttöön siellä toimintakyvyn tukemisessa. Ja nyt tosiaan osittaiset arvioinnit on mahdollisia, joilla voidaan sitten hyvinkin seurata tämän toimintakyvyn kehittymistä ja ylläpysymistä, että ei aina tarvitse tehdä sitä koko RAIta. Mutta mä päätän esitykseni näin. Kiitoksia.